kun ei pysty lentää. Mulla on tollanen mopedi. Mä lähden sillä lentoon. Tosi kiva lempai. Helppo lähtee. Näppärä. Noni. Tuli se tohon. On helpompi polkasta se käyntiin. Mites se oli? Onko siellä valot päällä? Ne ei kannattaisi olla. Se on nyt päällä. Mitä siinä piti tehdä? Perjantai! Kukkasten aika! Osaat sä käyttää tällaisia vehkeitä? Panee nyt päälle, hyvä ihminen! Ostakaa hyvä vempain! Se, joka osaa käyttää, niin kyllä lähtee! Mä lähden lentoon.